parhaiten käymään Mikko Aukokoon kaalassa hakemassa pronssipyttyä. Joo. Elikkä semmonen pikku risteily. Ja tänä vuonna on risteily, joo. Hmm. Nyt on risteily tänä vuonna ja aika hyvällä köyrillä on liikennessä, niin kuin se näkyy. Niin. Erottuu massasta niin sanotusti. Totta kai, tiimin väreissä mennään laiva aineen. Ja lähdetään tsekkaan menoa. Kyllä, lähdetään katsoa mikä meininki. Mitä sä soitat? Koskineemelle. Eikä vastaa? Ei vielä. Se on varmaan mennyt yhden peseen jotain pyykkejä, sillä on varmaan likaaset vaatteet nytkin päällä. Mitä? Mä tuun täältä kelaa. Se on valokuva. Sekin oli ihan hyvä. Nyt taaksepäin. Onko vimosen päässä? On. Nyt mä vietin silleen, että se vielä kulmanakin. Tider har alla restauranger och butiker. Teillä on tolle. Var trubadur, Teppo Tuomisto, spelare på Sibu, Gönne. Nyt on. No ne. Var utmärkta son. Mies on kuin veistos. Kyllä. Tänne nuorisolle. Joo, kyllä. Noi, olkaa hyvä. Onpas komeen näköiset puut. Kiitos, kiitos. Noi. Noi, olkaa hyvä. Kiitos. Ja hyvää joulun odotusta kaikille. Kiitos, kiitos. Heippa. Ja driftingistä siis kysymys ja sieltä Suomen mestaruus palkinnot ja SM pronssia kaudella 2022 Jarkko Jylhä Suomen Drifting ry. Hopeaa Juha Pöytälaakso Suomen Drifting ry. Ja Suomen mestari on Juha Koskiniemi Suomen Drifting ry. Isot aplodit tämän vuoden Driftingin sankareille. No niin. Come on. Yes. Bronssi ajettu kotiin. Kyllä. Se on siinä. Vihdoja viimein. Kyllä. Mut katoppas tässä. Siinä on se Suomen mestari. Tosta pitää ottaa mallia tästä äijästä. Totta vitu. Sillä on kirkkaampi. Mut sulla on ensi vuonna. Ei me sitä tiedä. Mut ei me sitä tiedä. Mä luulen, että on maavuolla on aika. Mennään nauttimaan vähän illasta. Kyllä. Prosti. Otatko sä kuvaa? Sata video.
Siinä on kolme. Eikö ne ole? Eikö se lailla ole? Mä en arvo. Paljon toi makso? 2,5 vai? Joo, vittu, yksi pullo. No katselin, toi oli tax free, se just niin 23 euroa toi pullo. Se oli 10 kertaa. Mutta on kylmällä. Sehän on vähän niinku sähköhinta näköjään. Niin, totta, se on muuten jo jääkaupin kautta kuitenkin käynyt. Mut täällä on kyllä, vitun tiukka pörssisähkösopimus, kun maksaa noin paljon kylmennettynä. Tää on elämää, tää on Kari pelkää, ettei kuolekaan. Totta. Oli kamala käydä kaupassa. Jos kaupassa käynti on kyllä kamala. Mut kiitä onneksi, ettei ollut naisia mukana. Kyllä se siitä vielä. Ei se olisi mua haittu. Eiköhän tässä selvi. Moro! Tää voi melkein lähteä uudelle kerralla. No niin, reissu alkaa olla lopussa. Reissu alkaa olla pikkuhiljaa taputeltuna. Oli hyvä risteily kaiken puolin. Kyllä. Saatiin poika kotiin niin sanotusti. Saatiin poika kotiin. Muutama naarmukerkis tulee jo mitalliin. Ai jai. No katoin tossa sitä. Tossa ytissä. Oho. Muutama pieni naarmu tuli, mutta nehän kerrotaan vaan retkestä. Kyllä. Oliko rankka ilta? Oli kyllä. Meni aika myöhään tossa. Mulla meni johonkin siinä aamun pikkutunneilla, mutta täällä osalla meni vissiin jatkuu vieläkin. Noin tippis vaan. Tippis vaan. Oli hyvät johinat. Kyllä. Mitäs sitten? Sitten on tuota laiva satamassa ja päätään kotiin pötköttää. Näin tehdään. Näin katsotaan mitä keksitään seuraavaksi. Kyllä, just näin. Ja somet haltuun. Näin pitää ottaa aina. Okay.